Juuri tämmönen homma. Takut on paikallaan. Virta on päällä. Akuissa on 4. 4 akut on täynnä. Akut on täynnä ja tää ilmoittaa, että virta on ja sitä akut ei ole kiinni. Jos akut ei olisi kiinni, niin kopteri ei lähtisi päälle. Nyt on joku outo vika oikeesti. Nyt on semmonen vika, että tästä ei kyllä selviä. Akut on kiinni. Kummallakin puolella näkyy 4, niin kuin näette. Tää on mystinen juttu. Hei niinku... Kauhea huuto ja incorrect battery. Nyt meni kyllä sekaisin kopta. Joo, eiköhän tää ollut tässä tältä päivältä. Hoho, ongelmat vaan jatkuu. Kopterin kanssa. Ei tää taidakaan tää Inspire 2 niin kestävä olla kuin väitetään. Kyllä tässä näyttää näitä ongelmia olevan. Tässä on jo aikaisemmin tullut. Tää on mennyt tehot pois ja toi. Ja sit kaikkea muuta. Kamera on sokeena. Kyllä on paljon ongelmia tän Inspire 2 kanssa. Nyt tää vielä. Mä en kyllä nyt yhtään jaksa. Nyt loppu huutaminen, mut edelleen. Incorrect. Ja kuten kaikki näkee, niin akut on oikein paikallaan siellä. Mä oon ne 3 kertaa irrottanut, sammuttanut kopterin 3 kertaa laittanut päälle. Ongelmat vaan jatkuu. Joo, ja difference teittue. Joo, just näin. Tää on ihan käsittämätöntä. Ihan käsittämätöntä, mikä tässä on niinku vikana tässä hommassa nyt. Mä en oikein ymmärrä. Ei voi käsittää, mä oon 3 kertaa ja akut on täynnä. Akut on täynnä, se on katsottu, siellä on 4 palkkia. Ja 4 palkkia, tää on samasta parista, mistä on linkitetty, B-akut. En ymmärrä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin surullisiin tunnelmiin täältä tähän.